Etujalan koukistaja- ja ojentajajänteiden lihasosat saavat alkunsa olka-, kyynär- ja värttinäluiden alueelta. Ojentajalihakset sijaitsevat värttinäluun etu- ja ulkopinnalla sekä koukistajalihakset taka- ja sisäpinnalla. Lihakset muuttuvat jänteiksi polven yläpuolella. Pitkä ojentajajänne eli varpaan yhteisen ojentajalihaksen jänneosa kulkee polven ulkoetureunaa alas sääriluun ulkoetupintaan. Jänne löytyy parhaiten poikittaisella sivelyllä. Jänne kääntyy jalan etureunaan vuohisen yläpuolella ja kiinnittyy kavioluun ojentajalisäkkeeseen. Ulompi ojentajajänne eli varpaan uloimman ojentajalihaksen jänne kulkee polven ulkoreunaa sekä säären ulkoetureunaa pitkin alas, kiinnittyen vuohisluun yläosan etupintaan. Sääriluu ja puikkoluut. Sääriluu sijoittuu polvi- ja vuohisnivelen väliin ja sen takana on puikkoluut, joiden päät tuntuvat hernemäisinä sääriluun takana vuohisnivelen yläpuolella. Hankoside on sääriluun jälkeen tärkein tukirakenne alaraajalle. Se saa alkunsa polven pikkuluiden alta sekä puikkoluiden välistä. Hankoside haarautuu säären puolivälin jälkeen ja haarat kiinnittyvät nuljuluihin. Tästä ne kulkevat vuohisluun molemmin puolin jalan etupuolelle yhdistyen varpaan pitkään ojentajajänteeseen, jonka kautta ne kiinnittyvät kavioluun ojentajalisäkkeeseen. Syvä- ja pinnallinen koukistajajänne, eli varpaan syväkoukistajalihaksen sekä pinnallisen koukistajalihaksen jänneosat. Jänteet alkavat polven yläpuolelta, jossa lihasosat kulkevat syvemmässä kerroksessa värttinäluun takana. Molemmat jänteet kulkevat papuluun sisäpuolella karpaalikanavassa polven ohi. Syväkoukistaja jatkaa matkaansa pinnallisen koukistajan alla, vuohisnivelen ja luun takapinnalla, sädeluun ja limapussin ohjaamana kiinnittyen kavioluun ojentajalisäkkeeseen. Pinnallinen koukistajajänne muodostaa säären takaosan. Se haarautuu vuohisen takapinnalla, jotta syväkoukistaja pääsee sen ohi. Pinnallisen koukistajan haarat kiinnittyvät vuohisluun ala- ja ruunuluun yläpäähän. Palpoi jalka myös ylös nostettuna. Etsi hankoside säären takaa. Voit myös puristella nuljuluiden aluetta, vuohisnivelen takaosasta ja hankositeen haaroja. Jalka ylhäällä saat myös eroteltua pinnallisen ja syvän koukistajan toisistaan. Vertaa puolieroja toisen etujalan kanssa. Jos hevonen nyppii jalkaa ja löydät puristusarkuutta, turvotusta tai lämpöeroja, on siihen syytä reagoida tilanteen vaatimalla tavalla. Takajalan pitkä ja uloin ojentajajänne, eli varpaan pitkän ja uloimman ojentajalihaksen jänneosat. Takajalan jännejärjestelmä on muutoin etujalan kaltainen, mutta varpaan pitkä ja uloin ojentajajänne yhdistyvät toisiinsa noin 1/3 kohdalla sääriluun yläpäästä, jatkaen yhdessä matkaa kavioluun ojentajalisäkkeeseen. Muista palpoida takajalan jännejärjestelmä myös jalka ylös nostettuna.